Nyt jos meillä olisi jotakin fanfaarin soittajaa, niin voisi soittaa vähän, onko meillä semmoista. No nyt ne rupes vasta sitä pesemään. Mä jo luulin, että ne oli pessyt sen, mutta ei se nyt haittaa. Pesköön, ei niistä kovin kauaa pese. Mutta onhan se hyvä, että tuosta legendan päältä saadaan vuoden aikana siihen kertyneet kaikki pois, niin on sitten niin taas kivan näköinen seuraava vuoden. Mä ne etiketti täällä on pipotettu, mä en tarkkaan, niin aivan jää. Ton pipotuksen jälkeen muuten kuuluu sitten kuoroa ja likat. Mutta likat voisi ruveta valmistautumaan tietysti. Ja Henriikka taas voi johtaa heitäkin. Ja sitten likkojen muutaman biisin jälkeen tulee varsinainen tapahtuma, eli se suuri mämminsyöntikisa. Ja Juvosen Esa johtaa sitten sen kisan. No niin, ottakaa kuvaa nyt sinne. Muista panna se kummilanka sinne leuanalle, niin se pysyy huomenna aamuun. Noin. Iso aplodi nyt Elisalle ja Legendalle ja Mietaan Jussille ja Pipolle ja kaikille ja Pirron veljeksille, kun ne vesi taas kerran tuon katsaan.